nimi olisi Nitseämisen, niin pelata Let's Playtä eli mun eka osa. Joo, kyllä. Okei. Sitten siellä on viidakko. Eka voitais varmaan ottaa jotain syötävää. Muutama. Joo, siellä on temppelikin. Sinne menee myös. Tortsit tullaan keräämään ja kaikki tämmöiset muut tavarat. Miksi ihme? Jaha. Okei, täällä on nyt jotain käynyt. Eikä mennä sitten varmaan tonne temppeliinkään. Joo. Tehdään niin, ettei mennä sinne, vaan aloitetaan. Ja heitän toikin pois. Tää on tavallinen Let's Play. Play. Ai että, mistä mä saan tommosen päähän. Hei, tästä mä voisin ottaa puuta ja tehdä puumia ja tuosta ruokaa vähän tuosta pihviä. Elikkä tuon äskeinen niin videon, jonka mä yritin tehdä, meni pieleen, koska mun piti tehdä Hunger Games, siellä oli ihan liikaa tyyppejä ja se on mun serveri, niin siellä on liikaa tyyppejä, jotka killas mut, niin en tee nyt siitä. Niin että aloitetaan sit näin mieluummin Let's Playllä, ei mitään uutta siitä. Seuraava video tulee olemaan varmaan semmoista Hunger Gamesia, mutta kaksi screeninä mun yhden kaverikaan. Tai tavallaan mun yhden kaverikaan. Elikkä mun veljen kanssa, niin ei ihan kaveri, mutta veli. Noin, ota vähän ruokaa. Vedän hammas. Mikä hammas? Otetaan tästä hampaat. Hampaat ottaa nyt tehtyä. Noin. Nyt meillä on ainakin lihaa, jos tulee nälkä. Mulla vaan menee, tää jakka menee ihan tosi nopeasti tässä. Hei, mä keksisin. Mitä tehdä pikkaakseen. Noin. Niin mennä hakkaa puuta ja pitää tehdä joku pikkumaja ja yö. Ei me pystytä yötä, kun ei varmaan tarpeeksi villaa. Ja sit sänky. Mut eiköhän me sit pärjätä. Kun meillä on joku pikkutalo, että toivotaan, että mikään creeperi ei posaa tosta siihen, niin sit se ei olisi kiva alku. Ei ollenkaan kiva alku. Yksi huonommista ikinä. Hetkinen, enpä saanut yhtään niistä mitään. Sainhan, mut niinku... Aha. Ihmettelinkin mä en saanut niitä. Se olikin väärää muuta tonne. Hei, tuolla on tommoset bambuuta, mitä toi nyt on. Mutta hei, tulkaa kokeilemaan mun serveri ja pyytäkää itse asiassa mun ekan kaverin, jos saatte tulla pelaamaan munkaan. Niin, mun nimi on Xboxilla TXT Gamer 47. Niin pyytäkää kaveriksi. Niin sitten kun näette, että mä oon onlineissa, niin tulkaa sinne, niin mä joinaan teet siihen peliin. Pistäkää viestiä sitten. Niin pääsette ehkä mun videoonkin. Otattiin mikä täällä mitään zombeja tai tämmöstä. Alkaa ruokapalkin vähän vähentymään. Eiköhän tää nyt jotenkin riitä. Päästään johonkin suojaan. Mihin me tehdään sellainen pikku suojapaikka? Hei, mitä mulla on? 2. Itse asiassa katsotaan, kuinka paljon tätä sänkyä tarvii. Oliko se 2 vai? Mä en nyt oikein muista. Jes, me saadaan tehty semmonen. Voidaan nukkua tässä näin. Täällä ja sitten jatketaan päivää. Mun pitäisi olla tässä päällä toi easy. Että täällä pitäisi olla, mutta en mä tiedä. Jos tässä nyt ei ole, niin mä pistän kyllä seuraavaan osaa tästä ton. Sushi. Sitten ei kun niin, sudesta ei saa mitään muuta kuin XP. Voi että. Varmaan hyvin ärsytään katsoa, kun mä vaan teen.
Tapetaan nyt se. Jos olisi luuta, niin voisi. Niin, mä sanoin, että siitä se on pelkkää XP. Ui! Oli sittenkin voi. No justiin! Otetaan tosta noin, jos noit tulee vielä johonkin tarvimaan, niin tän lähelle ei ainakaan tulla tekemään taloa. Hetkinen, voitaisiin vielä tehdä Lappi jo. Saa lumipallon. Jos mä kumminkin tulen johonkin tarvimaan, niin ei siinä mitään. Tää tosta nyt vähän lumipalloja. Jaa, 1 kerrallaan vai? Ei nopeammin voi saada. Itse asiassa mihin mä näet tarvii? No. Saamme tehty varmaan se novi, se lumiplaki. Hei, eiköhän tää video ole kohta olemaan tässä näin. Ja hetki aikaa jatketaan, niin sitä aletaan lopettelemaan. Niin, lammas. Eikä toinen heti vierestä. Noin, nyt saadaan ainakin 2 sänkyä. Toutlepedit. Tääkin menee kun mikä tästä loppuu. Me saadaan uusi. No niin, sinne meni. Lumipallo ainakin varmaan saatiin jonkin verran. Niin huomenna varmaan mä uppaan uuden videon tästä Let's Playstä. Eli huomenna tulisi sit uusi video. Katsotaan jos mä ehdin, se riippuu vaan siitä. Mulla on huomenna aika paljon menoa. En sano nyt tässä mitään, mutta saatte sit joskus kuulla, kun mä teen jonkun facecam video. Saatte nähdä, ja sit joku tämmönen spesiaali, niin voin kertoa vähän mitä. Eli tehdään. Tai te voitte sit ehdottaa, kun tulee 10 tilaa täyteen, niin te voitte ehdottaa, mitä mä teen spesiaaliksi. Mä en sit oikeesti välitä, mitä te kommentoitte, mutta ihan mitä vaikka se olisikin ihan saibaa, niin kyllä mä siihen sit tuun vastaamaan jotenkin. Negatiivisesti en mä nyt sentään. Tästä vielä pari blokkia, niin aletaan tehdä jo ettistä paikkaa. Noin. Nyt on melkein 2 stackia. Melkein. Melkein. Mitä? Joo. Ihan mukava yllätys. Ei lähdetä sniikkaamaan. Hei, noitahan vois ottaa. Kuitenkin, mulla on vähän ruokapalkin lopussa. No ei tätä ruokaakaan nyt niin hirveesti ole, niin ei vittisi ihan tuhlata tähän ja kaikkea. Mä olin täyteen, ei nyt siihen menee viimeinen. Tietysti ruokaa pitää pärjätä sitten. Nyt seuraavassa varmaan osassa mä tulen etsimään. Nyt mä etin sitä hetken aikaa sitä paikkaa, mihin aletaan rakentamaan. Onkin varmaan tuonne hiakalle. Joo, täällä jossain. Ihan varmaan kun tasainen. Jaa, joku tämmönen. Tähän näin me tehdään, tähän näin. Tässä on loistava. Tuolla on rämeikköä ja tuolla talvimetsässä. Tässä on hiekkaa. Tähän me aletaan tehdä. Ei se olisi muuta kuin Nitsi MC kiittää. Se olisi moi moi ja moi.